Moikka! Hello! Oikeastaan pitäisi sanoa hyvää yötä, kello on 21.52. Mä tulin ihan vähän aikaa sitten kotiin. Olen ihmeessäni siitä, että mä oon edelleenkin vielä silleen semisti energinen. Onko olla huulipunaa hampaissa? Kuinka saat varmistettua, ettei sulla oo huulipunaa hampaissa? Tai ettei sitä mene sinne. Otan nenäliina. Hello Kitty nenäliina on loistava, mutta muukin kelpaa. Kierräsin sormen ympärille. Ja huulista on vähän töttörö. Ja painan ne kiinni siihen nenäliinaan, jolloin siihen jää niinku se tavallaan sisäreuna. Tällä hetkellä mä olen rajannut huulia Night Moth-kynällä Mäkiltä. Ja sitten siinä on kokoelma huulipuna päällä. Sen nimi on ehkä Black Knight. Kyllä, Black Knight. Musta, jossa on kultaista helmiästä. Koska on raskas työ, niin pitää olla kalliit huvit. Eikö se niin mennyt? Nähtiin Eyeshadow and Flame blogin Ilonan kanssa tuossa kaupungilla. Helsingissä siis. Makeup Storella on liike Helsingissä. Se on siinä Starbucksin vieressä. Se on ehkä helpoin. Ei Kampin Starbucksin, vaan sen, mikä on siinä ihan oikeasti siinä keskustassa. Stokkaa vasta päätä käy. Tai no. Yhdestä kulmasta stokkaa vasta päätä on Makeup Store liike. Se on aika pieni, mutta se on tosi tyylikäs. Ja sieltä kävin ostamassa. Menin kysymään, että onko se niillä yhtä luomiväriä, mutta että se oli edelleenkin loppuun myytynä. Että ei osannut sanoa, että milloin se tulee. Ja totesin, että eipä hätää, minä käyn tässä kyllä. Anyway, sen sijaan ostin sitten. Tämä oli blogeissa jossain vaiheessa. Tämä oli ehkä jossain kokoelmassa mukana. Ja sitten se myytiin loppuun. Atomic on sen nimi. Ja se vaihtaa vähän väriä sen mukaan, että mistä valosta katselee. Siinä on niinku semmoinen violetti ja sinivihreä shimmer. Se on LED-huulikiilto, eli it shines a lot. Harmi, että mä nyt saa sitä violettia erottumaan sieltä. Sieltä tulee vaan niitä sinisiä sävyjä paljon. Mutta laitanpa sitä heti. Oh my god, this is awesome. Oh my god. Tää sopii niin hyvin mun kulmakarvoihin. Mennään nää tylsä tassi ensin. Triple Dry Fresh Fragrance Advanced Protection Antiperspirantti. Vahvaa kamaa, no semivahvaa ainakin. Ilmeisesti on jotkut, joilla toi ei toimi, mutta mulla se ainakin toimii erittäin hyvin. Tavallisen siis ton deodorantin kanssa mä laitan aamuisin tavallista ja sitten illalla aina parin päivän välein. Garnier Skin Active Micellar Cleansing Water in Oil. Mun piti ostaa puhdistusöljyä, koska käytin edellisen loppuun. Ja sit me Ilonan kanssa nähtiin uutuus. Miksi keltainen? Come on. How about vihreä? Really? Jotain väriainetta olisi voinut heittää siihen. Ja niille, jotka on kiinnostuneita ainesosista, niin täältäkin löytyy se polyaminopropylbioguanide, josta nousi häly vähän aikaa sitten. Mulla oli Renewed Hope in a Jar. Ihan joku se basic-versio, niinku cream aikaisemmin. Ja olin kuvitellut, kun mä sen purkin sain, että se olisi ollut päivävoide käyttöön, mutta mä käytin sitä yövoiteena ja nyt tarvitsin nimenomaan uutta, jotain suht kevyttä päivävoidetta, joten otin Renewed Hope in a Jar Gel Creamin, koska se perusversio tästä oli mun mielestä jotain ihan mahtavaa. Tosi super paljon tykkäsin, joten kokeilen nyt tätä gel creamia tosiaan päivävoiteena. Urban Decayltä ostin nyt sitten vihdoin tämän Naked Skin Weightless Complete Coverage Concealerin. Kun sitä kaikki niin tuntuvat rakastavan. Elikkä pääsin testaamaan sitten vihdoinkin tätä. Sokoksella tosiaan tein siis ostoksia. Lisäksi ostin Urban Decayltä vähän semmonen tunne, että glitter lineri, missä se on. Kyllä. Ilona tätä hehkutteli ja hän on mä oon nähnyt sen Ilonan käytössä tosi monta kertaa. Distortion-niminen glitter lineri. Heavy metal glitter eyeliner.
That was a bad pronunciation. I love me some glitter, man. On niin... Mun sydäntä särkee se, että meillä ei lentokentällä myydä niinku glitteriä. Mäkin glittereitä tai mitään glitter-tuotteita, koska se tarkoittaa sitä, että mä en pysty käyttämään glitteriä missään. Urban Decayn Gwen Stefani-paletti. Vähänkö tää on muuten painava? Mä muutaman kerran oon nyt käynyt siinä sokoksella ja joka kerta sanoin silleen, että me saatiin vähän tätä vielä, että... Aijaa. Täällä on jotain Gwen Stefani lipstick-näytteitä. Tää on kyllä ihan kivoja. Toi alimmainen erityisesti vaikuttaa hauskalta väriltä, mutta nämä punathan on varmaankin loppuun myyty kanssa. Niin, että ne on joka kerta ollut silleen, että me saatiin pikkusen lisää tätä Gwen Stefani -palettia. Ja sit mä oon ollut silleen, että En tarvi. Magic's in the makeup. Ja nyt sitten oli semmonen, mä keksin syyn ostaa se. Kattokaa nyt kuinka suuri peili siinä on. Ja sit siinä on neutraaleja sävyjä, ihan niin kuin hirveen monta erilaista neutraalia sävyjä, mutta sit siinä on kuitenkin pikkusen myöskin väriä mukana. Elikkä tää olisi niin kuin semmonen optimaalinen matkailupaletti. Kun näitä värejä kattoo, niin tässä on niin kuin, mä tarviin aina matan vaalean sävyn kulmaluulla, se olisi niin kuin toi. Mä tarviin jotain kivaa helmiäistä sisänurkkaan kautta luomelle. No sitähän tässä on niin kuin sisänurkan luomen sävyjä useampiakin. Sitten voisi olla tietysti joku tommonen niin kuin väri. Se mua lähinnä, tai sitten nämä kaksi sävyä, niistä mä ehkä toisen vaihtasin tavallaan johonkin vähän tummempaa, mutta toisaalta on kiva, että siinä on toinen, joka on vähän viileämpi pohjainen ja toinen, joka on vähän tommonen neutraalimpi. Tai siis punapohjaisempi. And they're so smooth! Myös se Vice 2. No mut hei. Kun ottaa sormen päähän, niin tässä on homma jo ihan tosi selkeä. Ei mitään, nää on ihan loistavat molemmat sävyt. Siellä on niin kun ihan matta musta. Siinä on tommonen lämmin punertava ruskea. Amazing! Tällä saa kaikki luukit tummennettua ja sit siitä ei tule liian semmonen kylmäsävyne. Ja... Joo, siis tää on niinku täydellinen paletti. Tää on niinku, jos mä lähtisin tekemään palettia, niin mä lisäisin siihen jonkun vaikka hot pinkin ton sinisen tilalle, koska that's just me. Tää pigmentti. Haluatteko te nähdä nää swatchattuna, koska mua ainakin kiinnostaa, mut mulla on vaan housuissa sormissa. No nyt se on housuissa. Niin paljon kaikkea. Näissä on semmonen hauskempi koostumus, semmonen vähän pölyisempi. Tää on painava. Tää on oikeesti aika painava. Se on kiva, että toi vaaleanpunainen on tommonen tosi kevyt. Tosta toi on nätti. Kyllä. Okei, joo. I approve. Sitten siinä oli se Vice joku anniversary juhlavuosi paletti, joku tämmönen just tullu. Ja vaikka se pitäisi kiinnostaa ihan hirveesti, kun se on kuitenkin ihan just tullu, niin mä olin silti silleen, ei kun toi Gwen paletti, se Vice ei vaan niinku, ei vaan silleen, kyllä mä sitä vähän swatchailin, mutta mä varmaan katson netistä jotain videoita siitä, jossa porukka on swatchaillut sitä primeri päälle, ja sit se onkin silleen niinku, ja sit mä oon silleen niinku, I'm an idiot. Mut tällä hetkellä olen erittäin tyytyväinen päätökseeni. Sitten tämä luomivärisävy, jota on jahdannut jo pari kertaa sieltä Makeup Storen liikkeestä. No sokokseltahan se sitten löytyi. Elikkä Moon Shadow, a high pigmented shadow with a unique design, provides a customized result with a soft sheer finish. No, nothing soft and sheer about this, if you ask me. Moon Shadow Savvy Peach. Siinä on tollasia juttusia. Joo, mä aloin ehkä vaan filmata haalina tältä etäisyydeltä. Miten ois? Mä käyn töissä, jotta mä voin ostaa meikkiä. Seriously, just look at that. Oh my god, the light reflectiveness of that stuff. Peach. Se oli sävy Peach. Voi katsoa sovoksen verkkokaupasta, jos sieltä vaikka löytyis. Ja sit past lähti lapasesta. Se on Chanelin meikkivoide. Ajattelin, että tää voisi olla niinku juhlakäyttöön. Tämä on siis
Matte Lumiere Long Lasting Luminous Matte Fluid Makeup. Arvoin jonkun aikaa sävyn 20 ja 30 välillä, koska kun mä vaihdan kuitenkin väriä niin tiuhaan tahtiin. Et tällä hetkellä mä oon ihan selkeä 20, mutta et jos mä jaksan, niin huomenna mä oon jo 30. Että käytän töissä mäkin meikkivoiteita kuitenkin. Mutta joskus tekee vaan mieli testata jotain muuta. Ei tuoksu kummemmalle. Mut vaikuttaa siltä, että se on hyvin niinku ohut iholla. Ja vähän niinku valoa heijastaa, mut sit luminous matte. Et se ei niinku kuitenkaan jää sellaiseksi niinku hehkuvaksi. Tai siis silleen niinku sellaiseksi niinku tän näköiseksi. Sellaiseksi voidaan, siis öljyisen näköiseksi. Tiettäks tekin joskus vaan haluaa elämään jotain sellaista luksusta? Oikeastaan mä haluan ehkä jotain hienostelu ihonhoitoa myös. On mulla tällä hetkellä Sensain kasvovoide, mutta kun se ei vaan toimi mulle. Se on liian kosteuttava. Se vaihtuu, tai mä siirrän sen nyt yövoide puolelle ja käytän vaikka serumin kanssa. Sensai ei vaan toimi mulla. On tosi monet kosmeblokkaajat esim. Rakastaa Sensain tuotteita, niin kuin se Sensain irtopuuteri on ihan supermonen suosikki. Mä just annoin mun irtopuuteri, mä oon käyttänyt siitä ehkä joku 10%. Ehkä, jos on niinkään paljon. Niin annoin Ilonalle, koska mä ajattelin, että se ansaitsee semmosen rakastavan kodin. Sen sijaan, että mä oon silleen, että no, se, mä käytän tässä puuteria, whatever. Ain't that cute? Ilona laittoi. On toivottavasti sulla oli kiva, kun katsoit. Mä tiedän, että tässä tää on tavallaan niin kuin hirveän sellaista, oh my god, miten paljon sä käytit rahaa meikkeihin. Mut toisaalta oikeesti mä teen töitä, jotta mä voin ostaa meikkejä, koska meikit tekee mut onnelliseksi. Onneksi mä teen töitä meikkien parissa. Mitä väliä sillä on, mikä tekee sut onnelliseksi? Kannattaa tehdä sellaisia asioita, jotka tekee sut onnelliseksi. Ja sit kun sai vielä ostella meikkejä Ilonan kanssa. Oh! Se on kans niinku, kun molemmilla on se sama niinku semmonen se on vähän niinku kaksi hullua yhdessä kulhossa. What? Moi moi!